No niin, ja oikein oikein hyvää päivää kaikille. Se on suunniteltu tänään nyt tällä kertaa jatkettais Never Alonein Fox Tales DLC:tä, minkä ostin tossa. Kun Never Alone, niin kun se oli PlayStation Plussa, se oli joku se 10 ja 15 euro arvona, en muista kumpi. Niin pelasin ja tykästyn hirveästi tähän niin kun maisemaan oikeastaan, ja sitten tässä on näitä tarinankerronta, ja en mä tiedä, oli jotenkin niin kivaa peli, niin nyt ne teki pelintekijät sitten DLCn tähän, ja se oli normaalisti 5 euroa, niin se oli nyt tarjouksessa 3 euroa, niin ajattelin ostaa storeista ja katsotaan, onko se 3 euroa arvoinen. Tietysti tässä on näitä jänniä videojuttuja, niin niitä oli vain 5 kappaletta, eli ei tää ole kovin pitkä sitten, mutta kuitenkin joku uusi tarina. Niin. Viime osassa semmonen katsottiin yksi hiiri, ja nyt sitten niin oikeastaan vähän niin löytyi uudestaan, ja me ollaan seikkailtu veden alla ja vaikka mitä tapahtui ensi viime jaksossa. Aika paljon oikeastaan kerettiin 15 minuutin aikana tehdä. Pakko sano. No mitä? Tää kettu on kyllä paljon nokkelampi. Ja tässä on semmosia ainakin siinä pääpelissä oli kaikenlaisia niinku taktiikoita. Semmosia pulmia tavallaan oli, mitä en kyllä heti oikeesti hoksanut ensis yhtä. Are you serious? Elää sinä... Voi jumalakautta. Pitäisikö tässä voi hyvin, kun tuo hyppäs ohi tämä tyttö? Mitä? Tuu nyt tänne sinne. Mennään samaan aikaan. Odota. Nyt. Pöllö. Pakko saada. Miten me saadaan tuon? Oi oi, katso jäätarina. Joo, kuten näette, niin meillä on nää kaksi tuommoista. Oikeesti. Serious. Tää on ainakin uutta, että tässä on niinku henget antaa tällaisia kiviä. Mikä on ihan mielenkiintoista. Oho. Nice, meidän vene on sitten nyt eteenpäin. Toivottavasti päästään maihin jossain vaiheessa. Ettei ole tämmöstä veneellä seikkailemista. Tules nyt. Ja tosta saa tulla kyyti. Row, row, row the boat. Dun, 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 dun. Pätä, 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 pätä. Nalukki suhutit. Bakit kikkisip magaan avingorok? Niin. Mitä? Huissaakli. He eivät tiedä, löyvät pikkuhirtänä ikinä. Tuossa kylässä... Oho, troppy. Asioita korjaamus. Tuossa kylässä nuotakissa kyläläiset kertovat tarinan rotkosta. Pääjoukeja pitkin nuotakin saavat isot veneet niilasi myös. Vilefrinun on panikki. Niin sanotusti tallennuspiste. Jannarikki mahutin tarii roormin. Helpotus. Nuotakioen suulla. Mahtavaa. Me varmaan tullaan tapaamaan tuo hirviössä. Ollaan aika... Aika jännä kohta, kun vaan silleen tyn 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 tyn. Angohutin nunaktum tungaanun. Akangata ukotikikangat nik. Pitiks tuo veneeseen heittää? No niin, vissi. Olpa. Hm.
Pysähdy. Hei. Ota se. Joo, nää kivet ainakin uusittu tässä. En tiedä, oliks tää se idea, että otetaan tämmönen mukaan. Pitäis meidän tähän heittäis? Fail. Sortaan takapri. No, et oo tosissas. Tää vene on niinku... Ihan mahdoton ohjat. Noniin, nyt on hyvä. Älä karkaa. Noniin. Yes. Nyt kuuluu semmonen dling äänikin. Aa, tää pitää vaan siirtää. Taas kuuluu. Oh, ihanaa. Äänet ja kaikki. Mä tykkään. En tiedä miten mieltä te olette olleet tästä pelistä, mutta... I like it. Tallennuspiste. Okei, seuraava pulma. Miten tää pitäis tehdä? Älä nyt saa kyllä sinne tippu. Kiitos. No ei ihan osunut. Annapa lisää niitä kiviä. Noniin. Täydellistä. Ei. No. Pitäisikö me tehdä näin? Nyt mä ehkä ymmärsin. Katsokaas näin. Oh. Täys osu. Tällaisia niinku pulmia tässä nyt näkyään tässä on. Ihan kivoja tämmösiä uusi. Tuuppa alas. Niinpä tuuppa nyt se Nuna vai Nuna, mikä tän nimi oli, kyyti. Soudetaan. Soutaa huopaa. Sitäkään, miksi mulla tulee kaikki laulut meillä? Yhtäykset suuntelevat nuottakin jokeen ylävirta.
Hat. Ja. Mikä tässä on näin pieleen? Aa, kun sitä pitää varmaan hypätä. No niin. Nyt ratkaisi tämäkin puu. Kapekangarut dunakemun tikit mata inyek somun. Kiviroomun kuumun. Kiviroomun. Seuraava ongelma. Kolme kiveä. Mihin me eka heitetään? No ei tähän ainakaan. Noin. Täytyykö me ottaa veneeseen ne kivet? Kaikki nämä pitää heittää veneeseen jotenkin mukaan. Ei väärä suunta. No. No mitä? Nyt mä tajusin, että tässä on tapahtunut niinku semmonen ketjureaktio. Pysähdyppä tähän. Okei, mä en pääse tonne. Täältä pääsee. Noni. Elätte neljäs video. Neljäs video. No hyppään nyt, come on. No ihan noin. Mutta joo, varmaan seuraavassa videossa. Seuraavassa osassa jatketaan tämän pulman mietintää, että miten me tässä oikein toimitaan. Koska en tiedä. Noin. Eikö tuo vene melkein uppoa noista kivistä? No en tiedä. Nyt tää taisikin ratketa, että miten tää tehdään. Taisin tajuta ton viimeisenkin kiven, mutta muistakaa tykätys pitää kommentoikaa jos oli asiaa ja tilatkaa näitä tapahtumat ensimmäisen seuraavassa jaksossa. No jatketaan Neverlone Fox Talesin DLC.